Silloin mä mietin joka päivä käytännössä, että mä heitän elämäni hukkaan, että mä voisin tehdä jotain fiksumpaa ja mun tarvitsisi tehdä jotain fiksumpaa. Ja se oli kyllä semmonen niin kuin, ihan hirveä semmonen niin kuin myrsky sisällä. Oli niin kuin iloinen ja surullinen ja kauhea vastuu paino hartioita. Niin kuin, ja mitenhän, voiko siellä tienata 10 tonnia kuussa, niin se oli, ei voi. Palkkiomalli on semmonen, että se on ihan suoraan korreloi siihen, että paljonko sä saat niinku valmista aikaa. Eli mitä enemmän teet, sen enemmän saat. Mikä sun mielestä erottaa hyvän asentajan semmosesta keskinkertaisesta? Tervetuloa kaikille Kourocastin uuteen jaksoon. Tänään meillä on täällä vieraana Tomi Peltomaa. Tervetuloa. Kiitos paljon. No mutta mä en nyt rupea sua silleen esittelemään tai sulle mitään titteleitä silleen, että miten sä itse esittelisit itsesi, kuka sä oot ja mitä sä teet. Se onkin mielenkiintoinen kysymys. Jossain kohtaa mä olin niin kuin asennuksen vetäjänä, mutta nyt mä oon enemmän semmonen yleismies. Vähän huolehdin kalustosta ja auttelen asennuksen vetäjiä ja sitten tietty on Kourulakkomin hallituksessa, niin sit siihen liittyy omia juttuja. Ja ehkä mä oon yrittäjä. Jep. Ehkä mä oon niinku yrittäjä tossa. Jep, ehkä se olisi hyvä. Niin. Sulla on niinku monta juttua, mitä teet yhtä aikaa. Niin, duunailet siinä. Mut miltä sun sitten semmonen niinku mä en tiedä onko sulla normaalia työpäivää, mutta normaali työpäivä niinku näyttää, mitä se pitää sisällään? On mulla aika normaaleja semmoisia työpäiviä, että siis vähän riippuu aina, jos on asennuspuoleen liittyviä palavereita, niin ne on yleensä sit vähän aikaisemmin aamulla, esimerkiksi 8-9, niin sit tarvii herätä joskus 7:30. Mut sit jos ei oo, niin sit mä herään joskus 8-9 paikkeilla karkeasti. Oi, sä saat herää silleen niinku myöhään. Juu, paitsi sit jos joku soittaa. Joo, Niin sä heräät siihen. Joo, kyllä mä sitten herään siihen. Okay. Kyllä mä niinku aina vastaan puhelimeen ja yritän esittää, että en ole herännyt, mutta no kyllä niinku, jos päivä on tyhjän näköinen, niin kyllä sieltä vaan rupeaa niitä putkahtelee ja sitten on miljoona asiaa, semmoinen to-do-lista, missä roikkuu asioita. Okay, jos aikaa on, niin sitten niitä pystyy niinku edistämään, niin siinäpä se hyvin pitkälti menee. Joo, no niin. Mutta voitais vähän silleen mennä ajassa taaksepäin, että miten sä nyt oot päätynyt just tähän, että sä oot tää yleismies tai yrittäjä, niin miten sun uratarina on lähtenyt rakentumaan? Mä menin 14-vuotiaana sedän maatilalle töihin. Sitten siellä mä olin niinku, muutaman kesän oli hommissa. Sitten menin ammattikouluun metallipuolelle ja tein sitten niitä metallihommia semmoisessa kunnossapitofirmassa. Sitä kesti niinku armeijaan asti ja silloin mä mietin, että ei elämä voi olla tässä, että jotain täytyisi keksiä. Ja ihan kivoja hommia, mutta sitten ne oli myös epäterveellisiä, että paljon joutuu olemaan kemikaalien kanssa tekemisissä. Ja sitten kaikki työkaverit oli semmoisia 4-50-vuotiaita äijiä. Ei se mitään haittaa, hyvin tuun toimeen niiden kanssa ja hauskaa oli, mutta kaikilla oli joka paikka niinku hajalla. Ja sitten mä mietin, että jos mä niinku jatkan samaa reittiä, niin sitten mä oon itse samassa kondiksessa, että jotain tarvitsisi keksiä. Ja sitten mä kävin armeijan välissä, oli siinä vuoden ja tulin takaisin ja sitten menin takaisin siihen firmaan hommiin. Ja silloin ekat 2 viikkoa siellä firmassa niin jotenkin niinku otti aivoon ihan huolella se homma. Ja sitten kävi tuuri tai hyvä tai huono tuuri, se meni konkkaan se firma, missä mä olin hommissa. Oho, niin. Ja sitten mun tarvitsi niinku miettiä, että mitähän mä nyt niinku seuraavaksi teen. No sit siellä oli tietenkin kilpailijoita samalta alalta, kenen kanssa on ollut tehnyt niinku yhdessä hommia ja näin, niin sitten mulle tuli muutamasta paikkaa soittaa, että tuu meille hommiin. Ja mä sanoin, että mä otan 2 kuukautta tässä taukoa, että katsotaan, että jos en mä mitään keksin, niin sit mä tuun. Sit mä tuun. Mut mä olin tutustunut Olli-Pekkaan sitä ennen. Ai, missä te tutustuitte? Serkku on mun nykyisen vaimon hyvä kaveri. Niin. Ja mikä nykyinen vaimo. Ei ole mitään aikaisempaakaan vaimoa, mutta kuitenkin. Joo. Toi. Ja varmasti jo tulevaisuudessakin. Niin. Mä sille vielä vitsailin Inkalle tänään kotona, että nyt kannattaa olla mulle mukava tai mä ränttää sua siellä julkisesti. Mutta joo. Niin
sitten mä rupesin pyöriin niiden kanssa niinku satunnaisesti. Ja sitten siellä, mä en tiedä mitä kautta Olli-Pekka tuli sinne, mutta sekin pyöri siellä sitten satunnaisesti. Ja alkuunhan me ei oltu Olli-Pekan kanssa oikein kavereita, kun muut lähti röökille, niin me oltiin siinä sisällä. Ja kysyin Olli-Pekalta, että sä vissiin teet jotain byytihommia, niin se vastasi, että juu. Sitten mä olin vaan, että selvä, ei sitten jutella, jos ei huvita. Se oli vähän semmoinen kylmä kohtaaminen, mutta sitten minä on lämmennyt. Ja siitä se sitten lähti pikkuhiljaa tutustui Olli-Pekkaan ja näin poispäin. Ja sitten Olli-Pekka meni tonne myyntipuustille hommiin, myymään sähkösoppareita. Ja se kertoo, että mitä siellä niinku voi tienata. Että siellä voi tienata yli 10 000 kuussa. Ja sitten mä olin vähän sillain, että no en tiedä voiko. Ja sitten epäileväinen. Niin, ja mä olin itse asiassa vielä silloin, kun tästä keskusteltiin, mä olin silloin vielä siellä metallihommissa. Se ei ollut vielä, se oli tiedossa, että se menee konkkaan, mutta se ei ollut vielä mennyt. Ja mä sitten yhdelle vanhalle työkaverillekin sanoin, että mitenhän voiko siellä tienata 10 000 kuussa, niin se oli, että ei voi. Ei se nurmi kovin. Sitten mä olin, että kun se Olli-Pekka näytti mulle niinku ihan siis käyttötililtä, että sinne on tullut, että kyllä se on niinku totta. Ja niin sitten sieltä jotain siihen liittyy. Mutta joo. No sit se meni konkkaan. Sitten mä soitin sinne myyntipuustille. Pääsin sinne hommiin ja aloitin sitten myymään sähkösoppareita. Ja niitä mä myin siinä sitten vuoden helmikuu 2021 mä aloitin siellä hommissa. Ja sitten kesällä tai loppukesästä kautta syksystä Olli-Pekka hyppäsi tuohon Kourulle-komille. Silloinhan Kourulle-komin, en muista niitä äijiä, ketkä ne omisti, mutta siinä on ainakin Olli-Pekan veli ja joku Olli-Pekan serkku. Ja ne oli niinku ton rännien tyhjennyshomman keksinyt tuolta jostain ilmeisesti. Tää voi olla ihan höpö, mutta jostain Englannista tai jostain. Et siellä, joku nähnyt video, että siellä tehdään tommosta ja Suomessa ei tehdä ja pitäisikö meidän tehdä tommonen. Ja ne niinku loi sen niinku Kourulle-komin, mutta sitten kaikilla niillä oli omat hommat ja näin, niin ne ei kerinnyt panostaa siihen sitten. Ja sitten Olli-Pekka hyppäsi siihen ja lähti niinku testaamaan, pilotoimaan sitä hommaa ja kävi myymässä niitä rännien tyhjennyksiä ja kävi tyhjentää. Ja sitten se totesi, että tämä on hyvä juttu ja pyysi mua sinne ja mä sanoin, että en mä vielä tuu, että nyt on talvi tulossa, niin on paha tehdä. Että mä oon työttömänä talvella muuten, jos että mä myyn näitä sähkösoppareita talven ylitteen ja sitten keväällä mä hyppään hommiin. Niin eiköhän se niinku sitten keksitä jotain siinä ajassa. Ja sillain sitten tehtiin. Ja siitä se lähti. Sitten mä olin niinku myyjänä siinä sen ekan sesongin käytännössä. Siis joo, mä en oo edes tiennyt, että sä oot tehnyt niinku myyjän töitä. Joo, meni ihan kohtalaisesti. Ongelma oli ehkä se, että hirveästi en ole myynnin koulutusta saanut ikinä osakseni. Ainoastaan mitä on saanut, niin siis itse tehnyt ja hakannut päätä seinään ja paininut mörköjen kanssa. Vaikka tietenkin kaupan tekeminen on no sen parempaa hommaa, niin ei oikeastaan voi tehdäkään kuin tehdä kauppa. Että siitä saa niin hyvät kiksit, mutta... Niin, se on niin iso semmoinen onnistuminen. Niin, kyllä siitä aika hyvät joku joku kemikaalit vapautuu päässä, kun saa kaupan, mutta ei se sitten semmoinen pitkäs juoksussa, varsinkin sitten, mä oon semmoinen tyyppi, mikä kaipaa semmoista niin kuin vaihtelua ja muutosta, niin sitten kun jos sä myyt samaa tuotetta, vaikka jokainen asiakas on erilainen, mutta kuitenkin se myyntiprosessi on samanlainen, niin sit sä hankaat sitä samaa, niin se ei mulla toimi, mun pitäisi päästä myymään sitä ihan mitä sattuu tai jotain. Että se olisi semmoista palkitsevaa itselle. Ja sitten se, just kun se perustuu niihin toistoihin, mulla rupeaa kaikki, mä en ole mikään semmoinen kovin rutiini-ihminen tai semmoinen, niin sitten semmoinen saman hakkaaminen, niin mä tiedän kuinka tehokasta se on ja kuinka järkevää se olisi. Ei siinä mitään, mutta se ei vaan niinku jostain syystä, se ei mulla niinku sillai natsaa, että... Tunnistan itteni tosta kans, koska mä kans kaipaan semmoista vaihtelua ja että en mä osais kuvitella, että mun työ olisi niinku koko elämän samanlainen, että kyllä se on kiva, että siinä on vaihtelua ja päivät näyttää erilaisilta ja erilaisia haasteita ja muuta. Joo. Mut just ränneistä vaan puhuit, niin tuliko katon huolto tai silleen sammaleen poisto ja kaikki tää niin myöhemmin sitten vasta? Joo, tuli. Alkuunhan siinä oli pelkkiä rännin tyhjennyksiä myytiin. Mä en oo kartalla näistä asioista nykyään yhtään. Joo, silloin kun mä aloitin, niin silloin myytiin pelkkiä rännin tyhjennyksiä ja sen takia niitä on esimerkiksi PK-seudulla
niin hirveä määrä ja Tampereella niin hirveä määrä, kun siellä on myyty pelkästään sitä. Ja sit siellä mun mielestä ihan asiakkaat rupes kyselemään, että olisiko teillä niinku mitään ratkaisua tuolle sammaleelle tuolla katolla. Ja sit siihen ruvettiin kehittelemään ratkaisua. Ja mä en muista sen äijän nimeä, miltä se tuli, mutta Olli-Pekka jostain löysi jonkun äijän, mikä oli nyt sammaleen poistoa tehnyt varmaan 30 vuotta. Oho. Ja sitten se sen kanssa jutteli ja se ihan neuvoi se äijä, se oli siis jäämässä eläkkeelle tai jotakin, niin sieltä se sitten kopioitiin se, että miten tehdään tommonen niinku mekaaninen kautta kemiallinen sammaleen poisto tai kasvuston torjuntakäsittely ja mitä aineita kannattaa käyttää. Ja sitten se on toki siitä laajentunut sit pikkuhiljaa. Meilläkin on porukkaa, mitkä on paljon kattojen kanssa touhunnut, niin sit sieltä on tullut semmoista aika luontaista ammattitaitoa. Niin. No miten sitten toi asennuspuoli, että kun sä olit siinä myyjänä ollut, niin miten sitten sä päädyit sinne asennuspuolelle? Oliko sä koskaan itse niinku ihan asentajana vaan? Mä oon asentanut kuukauden. Oho! Kuukauden mä oon tehnyt asennushommia itse. Joo. Ja se myynti ei niin paljon apostellut. Plus siinä oli sillain, että siis se oli aika aaltolevaa se myynnin taso. En ikinä sitä 10 tonnia kyllä myymällä tienannut mistään. Mahdollisuudet olisi ollut, mutta en tienannut. Mutta sillain kuitenkin, että ihan hyvin tuli toimeen, että ei tarvinnut niinku hirveän ahdistunut olla niinku rahasta. Joo. Mutta niin, sinne asennuspuolelle vähän niinku ajauduin sillain, että vähän ei tää Olli-Pekkaa bussin alle, mutta kun se ei tuosta asennushommasta hirveästi niinku ymmärtänyt, niin sitten mä itse näin siinä itellä paikan, että tohon väliin mä kiilaan, että mä hoidan ton. Esimerkiksi sillain, että mä alkuun niin tein niitä myyntihommia ja sitten kun asentajalla hajosi auto, niin sitten mä korjasin se. Ja sitten saatiin asentajalle, yöllä korjasin aamuksi asentajalle auto ajoa ja niinku tommoista touhua aika paljon. Ja siinä sitten tietenkin Kourulle komi säästi pitkän pennin, kun mä vähän halvemmalla niitä korjasin kuin korjaamoja. Asentajat jossain kohtaa, se vähän niinku alkoi liukuunkin sillain, että ne rupes mulle soittelee ja Olli-Pekka niinku rupes liidailemaan. Kun asentajat soitti sille, niin sitten sanoi, että soittakaa Tomille mieluummin. Ja sitten tuli kato se IV-puhdistushomma. Sen Olli-Pekka keksi jostakin. Sitten se lankes vähän sillain niinku meikäläisen harteille silloin se asennushomma siinä. Elikkä niinku tää, että puhdistetaan ja ne mittaukset ja säädöt. Ja eihän mä silloin alkuun sitä hirveästi mitään tiennyt ja sitten aika paljon opiskelin sitä hommaa niinku todella paljon. Sen nyt voi varmaan rehellisesti sanoa, että kun eka IV-putsi tehtiin, niin se meni ihan hyvin onneksi, mutta ei ollut kyllä niin kuin hinnoittelusta mitään hajua. Mutta siinä oli hyvä ennen kuin mä itse kävin myymässä itse ensimmäisen IV-putsin, mitä Kourulle komi on tehnyt. Niin eka ovi ja eka kauppa. Sitten mä olin, että tämähän on helppoa ja kiva. Mutta ei se nyt ehkä ihan koko totuus ollut, samalla lailla kuin kaikki muukin. Että siitäkin selvittiin ja sitten menty paljon eteenpäin. Nythän meillä on paljon semmosia alihankkijoita tuossa hommissa, mitkä on niin kuin esimerkiksi 5 vuotta tehnyt aikaisemmin IV-putsia ja on sillä kokemusta siltä alalta, niin sielläkin on saanut ammattitaitoa aika hyvin lisättyä. No joo. Onko sulla aina ollut silleen, että sä tykkäät kumminkin tehdä käsillä töitä tai onko se ollut jotenkin silleen sulle selkeä, että... On joo, kyllä mä oon tykännyt aina tehdä käsillä töitä. Se on vähän, tulee varmasti kotoa päin sillain, että kun on semmoinen kulttuuri kotona ollut, että kunnon miehet tekee kunnolla töitä ja sitten meillä on isä aina korjannut kaikki noin. No ei ole mitään, mitä se ei osaa korjata, että siinä se on kyllä hyvä. Sitten sitä on niinku ajautunut itsekin sillain, että on aika kova tarve ollut niinku osata itse tehdä niinku kaikkia asioita. No joo. Ja sähän oot ollut aika siis todella keskeinen tai silleen avainhenkilö niinku Kourullekin, että kun sä oot niin silleen auttanut, että se asennuspuoli, niin sä oot tavallaan tietyllä tavalla käynnistänyt sen ja lähtenyt rakentaa sitä siellä. Joo, siis kyllä mulla varmasti siinä sillä aika iso rooli on ollut. Toki kyllähän Olli-Pekka ihan omin pienin kätösin sen aloitti silloin. Niin. Mutta mä sitten vähän niinku jatkoin siitä. Jep. Mutta se IV-puoli, niin se on idea tuli Olli-Pekalta, mutta siitä mä kyllä ahneesti otan itselleni kredittiä. Sen mä niinku sit sen asennushomman siitä handlasin. Joo. Minkä ikäinen sä olit, kun sä tulit Kourulle? Paljon sulla oli ikämittarissa siinä vaiheessa? Jos mä 22 tulin ja mä oon 98 syntynyt, niin onko se sitten 24?
Okei. Ehkä. No mutta sä aika nuoressa iässä silleen kumminkin sitten aika paljonkin vastuuta sulle tuli sit siitä asennuksesta ja sit varsinkin se IV-puoli. Miltä se on tuntunut? Olitko sä ihan, että sä otit sen roolin ja sen vastuun tavallaan tosi niin kuin tervetulleesta, että sä olit ehkä toivonutkin semmoista niin kuin enemmän vastuuta vai miten sä suhtauduit siihen? Vaikka metallihommissa niin en ollut mikään vastuuhenkilö. Ja toki mä nyt jotain kesätyöläisiä ja sitten kun siellä pyöri kaiken näköistä vuokratyöfirman porukkaa. Ei kaikki vuokratyöfirman porukkaa, ei ole todellakaan huonoa, ei sillä, mutta siellä oli kyllä kaiken näköistä mestaria. Joo. Kaiken näköistä mestaria hommissa, niin sitten kun niillä vanhoilla metalli-isännillä, mitä siellä oli mun kanssa hommissa, niin niillä on semmosia tiettyjä luonteenpiirteitä, että ne ei semmoista niin kuin, ne ei kauaa katsella, jos joku homma ei niin kuin onnistu. Et jos ei sulla pysy ruuvimesseli kädessä, niin sitten ne on sitä lähdennyt meneen siitä. Tiedätkö, että ei, siellä on semmoinen aika semmoinen äijäkulttuuri. Joo. Niin, no sitten itse olin sillä lempeämpi siellä, että sitten aina mulle tuli työpariksi kaikki semmoiset, kun sieltä tuli jostain joku, joskus jopa ihan oikeasti niin kuin joku vähän ressukan oloinen kaveri. Tosi siisti homma, että sai niin kuin hommia ja näin poispäin, että pääsi tekemään töitä ja se on niin kuin hyvä juttu. Mutta kyllä ne aika usein meikäläisen pariksi laitettiin, että kun ne tiesi, että mä tuun toimeen niiden kanssa, että mä en niin kuin ole sillain, että aiheutan niille mielipahaa ainakaan. Siellä mulla oli semmoinen olo koko ajan, että niin kun, no semmoinen merkityksellisyyden tunne puuttuu. Silloin mä mietin joka päivä käytännössä, että mä heitän elämäni hukkaan, että mä voisin tehdä jotain fiksumpaa ja mun tarvitsisi tehdä jotain fiksumpaa ja saada enemmän jotain aikaan. En niin kuin tiennyt mitä ja sitten kun ei koulu kiinnostanut ja näin poispäin. Ja sitten nyt mulla on semmoinen, niin kuin, että saa semmoista merkityksellisyyden tunnetta, niin siinä mielessä se on onnistunut. Voi olla, että on sitten myöskin aikuistunut ja niin kuin ehkä ymmärtänyt, että asiat hakee paikkansa. Ehkä ikä on tuonut vähän lisää. Niin. Yep. Mutta no sitten tuli seuraava vuosi, niin sitten kun tiedettiin, että tuplataan kasvuja ja se tarkoittaa, että on tuplamäärä asentajia, niin sitten ei niin kuin vaan enää riitä rahkeet, että 20 asentajan kanssa soittelee. Ja nyt tänä vuonna se menee sitten sillä lailla, että Olli hyppäsi siihen mun tilalle ja nyt kun tuossa jakautui vähän niin kuin sillain selkeämmin ehkä 3 osaan, kun on se takkörni ja sitten on se IV-puhtaaksi ja kourullekomi. Ja niissä kaikissa on niin kuin joku, joka vastaa sitä asennustoiminnasta, niin sitten mä autan niin kuin niitä enempi. Ja toki edelleenkin kyllä mulla on semmonen, kun ei tuossa pääse käsillä tekee, niin kyllä mulla semmonen on, että välillä pitää päästä jotain touhua. Niin kyllä tänäkin vuonna itse asiassa niin sunnuntai ja maanantai välisenä yönä, mä joskus 3 asti yöllä yhtä pakettiautoa korisi. Että sai sen läjään sieltä ja se saatiin aamuksi asentajalla. Mutta olisiko siinä käynyt vielä niin surullisesti, kun se asentaja sillä lähti siitä, se sit sammu 100 metriä. Mä kävin koeajaan, se toimi ihan normaalisti ja sitten se lähti sillä aamulla ajaan. Niin siihen tuli joku uusi vika silloin. Ei ollut niistä kiinni, mitä mä olin korjannut sentäs. Mutta no niin, no hyvä. Tai jos oli, niin en myönnä. No niin. Mitä sä sitten koet nyt tässä sun nykyisessä työtehtävässä, mitä kaikkea siihen kuuluukaan, niin mikä on niin kuin haastavinta? Haastavinta on niin kuin asioiden muistaminen. Okay. Ja sitten kun mä en ole ollut semmonen ihminen, joka lyö kalenteriin asioita, että sit mä oon niinku luottanut ja pystynytkin luottamaan ulkomuistiin, koska on ollut niin vähän asioita, niin kun, vaikka 3 vuotta, 4 vuotta sitten taaksepäin, on ollut niin vähän asioita, mitä pitää muistaa, niin sitten ne on muistanut. Mutta ei nykyään niin ei niinku mitään chanssiä muistaa kaikkia asioita, mitä tulee, niin sitten on myös oppinut paljon käyttää sitä kalenteria, mutta vielä enemmän voisi kyllä käyttää. Ei vaan niinku yksinkertaisesti muista, jos ei sitä kalenteriin laita, niin sit se jää kyllä hoitamatta. Se on niinku se haaste, että muistaa laittaa sen sinne kalenteriin, niin se on niinku se. Joo. Tuleeko sulle unohduksia tai semmosia, että ei vitsi, niin tuo unohtanut merkata? Tulee varmaan joka päivä joku, mutta en ole ainakaan hirveästi noottia siitä saanut keltään, niin mä oletan, että mä oon kuitenkin sillain kohtuudella selvinnyt. Kai joku olisi jotain sanonut. Että Jep. Mistä sä saat sitä merkityksellisyyden tunnetta nyt niin kuin tässä kohtaa elämää? No kyllä mä saan sitä työn osalta, niin saan siitä, että pystyy työllistämään niin kuin muita ihmisiä. Se on ehkä semmoinen niin kuin kantava voima tossa. Että kyllä toi on siistiä silloin, kun tuossa on niin kuin
yrittäjänä, niin sitten kun ei toi tunnu niin kuin mun mielestä työn teolta niinkään, vaan toi on ehkä enemmän elämäntapa. Totta kai siinä on paljon työtäkin, mutta siis se on enemmän elämäntapa toi yrittäjyys tai tommonen. Tai mä koen sen sillain. Ja mä nautin tosta paljon enemmän kuin siitä, että kun mä oikeesti 7 piti olla työmaalla aina jossain pimeässä kuumassa tehdasrakennuksessa suojavaatteet päällä, niin kyllä toi on mukava, kun saa herätä muutaman tunnin myöhemmin. Silloin joutuu herään 6. Mutta sieltä metallihommista itse asiassa vielä tuli mieleen, siellä oli mulla semmonen työpari lempinimeltä Metu. Metukka, niin se oli hyvä isäntä. Siltä opin paljon semmoista niinku mindsettiin liittyvää juttua. Se sanoi, että sinä päivänä kun häntä vituttaa mennä töihin, niin hän ei mene. Ja se oli joka päivä töissä. Se oli joka päivä töissä. Et se oli niin kuin ja se sanoi, että ei, hän tykkää tehdä näitä hommia. Niin. Ei tässä ole niinku mitään. Ja se oli oikeasti aina hyvällä päällä. Joo. Ja siltä mä niinku opin semmoista niinku, se oli kyllä uskomaton, kun itsekin katon 5 tunnin tai 4 tunnin yöunilla, vedät sinne silmät ristissä sinne, niin sit se on siellä jo valmiina työpaikalla. Ennen kuin työt on alkanut edes, niin se on siellä heti, että morjes, että nyt mennään. Ja se oli aina niinku meno päällä. Niin mä en ikinä nähnyt sitä niinku, totta kai se nyt joskus oli se sitten myöskin äkkipikainen sillain, että jos joku niinku hyppi sen silmille, niin se oli heti, että nyt lähtee, mutta sillä oli uskomaton semmonen niinku siihen työn tekemiseen. Sillä oli hirveä semmonen, se oli jotenkin tosi korkealla, se arvotti sen, niin kun tehdään töitä, niin se on tosi tärkeä ja arvokas juttu. Siitä sai semmoista hyvää roolimallia. Niin oli todella helppo työskennellä semmoisen tyypin kanssa, kun mä tiesin, että kun aamulla ajelit sinne silmät ristissä töihin, sä oot, että ei kiinnostaisi yhtään. Mutta sit sä muistat, että ai niin, tänään mennään Metun kanssa hommiin, niin sitten niin tiesi jo ennalta, että fiilis paranee heti, kun sen näkee. Joo. Se kertoi joskus tämmöisen tarinan mulle, että se oli mä en muista mitä hommaa se oli tehnyt, mutta niillä oli päiväaikaa, se oli sen vanhassa työpaikassa, ja niillä oli päiväaikaa tehdä se homma ja siinä sen työpari sitten rupesi, että ei tästä tule mitään, että ei he kerkiä tekemään tätä ikänä, niin kuin ei ole mitään, ei mitään chanssia ja raapi päätä siellä, ja sitten se Metu sitten sanoi silleen, että no ei me keritä, jos me murehditaan sitä, ettei me keritä, että meidän pitää ruveta äkkiä tekemään töitä. Niin kuin unohtaa tuommoiset miettiä koko ajan, vaan tekee. Ja sit kas kummaa ne sai sen päivän aikana tehtyä. Ja toi niin kuin näkyi siitä tommonen niin kuin, toi mindsetti, että vaikka tuli isoja haasteita vastaan, niin se ei ikinä lannistunut, vaan se oli sillain, että työtä se vaan on, että eteenpäin. Että ei jäädä niin kuin murehtiin sitä, että no niin. Ei tästä niin, sit jäädään taivastelemaan, menee aikaa ja raavitaan päätä ja harmitellaan ja muuta. Tästä mulla tulee semmoinen hyvä kysymys mieleen, mitä mä olin miettinyt, että mä haluan kysyä sulta, että mikä sun mielestä niin kuin erottaa niin kuin hyvän asentajan semmosesta keskinkertaisesta? Mitkä sun mielestä on semmosia piirteitä? Asenne Isällä. Asenne ja semmoinen itseluottamus siihen omaan tekemiseen. Herkästi jollain, kun meilläkin niin totta kai hinnoitteluvirheitä tapahtuu ja ne niin oikaistaan ja näin. Mutta sitten semmoisen tehokkaan asentajan ja ei niin tehokkaan, tai semmoisen asentajan, jolla voisi olla vaikka petrattavaa, niin ero on monesti se, että se toinen on sillain, että oho, no ei ole ehkä ihan sillain niin hinnoiteltu oikein, mutta se lähtee tekemään sitä niin kuin, se ei vaikuta sen päähän. Se ei ole sillä että noni, nyt on päivä pilalla, alihintainen keikka. Vaan se on sillä että ei se mitään, hoidetaan pois. Ja sitten se hoitaa sen pois ja totta kai sitten katsotaan, että tarviiko siitä jotain kompensaatiota tai muuta. Arvioidaan se urakka uudestaan. Huippuasentaja ei ahdistu työkuormasta, vaikka se tietää. Se näkee oman kalenterin, siellä on paljon hommaa. Se katsoo omaa päivää, siellä on tosi iso homma edessä. Niin se ei lyyhisty siinä niin kuin henkisesti. Kun taas sitten semmoinen asentaja, kellä ei semmoista itsevarmuutta ole niin paljon, niin se saattaa lannistua.
Ja sit kun sä lannistut henkisesti, niin se näkyy siinä työn suorittamisessa ja sit se ei onnistu se urakka. Jep. Onko toi semmonen se itsevarmuus, niin onko se semmonen, että sun mielestä sitä voi niinku kehittää myöskin asentajaa sillä tavalla, että sillä tulee semmonen isompi resilienssi siihen, että se ei lannistu? Jos... Joo, voi totta kai. Ihan kokemuksen kautta. On se mukavampaakin, jos näkee tai on semmoinen toiveikas ajattelija kuin semmoinen epätoivoinen ajattelija. Siellä äkkiä asenteellakin päivät venyy aika pitkäksi, sitten täytyy myöskin oikeasti niin kuin fyysisesti palautua niistä hommista. On siinä niin kuin sekin puoli. No on, niin sitten kun myyntihomma on siinä mielessä helpompaa, että kun sä voit päättää sun työpäivän niin kuin noin. Sitten se on ohi. Mutta asennuksessa se ei mene ihan samalla lailla tossa. Siis mulla tuli kans mieleen, että me puhuttiin siitä merkityksellisyyden tunteesta, just mistä sä saat sitä työn kautta, mutta entä sitten muussa elämässä? Niin kuin... No totta kai, kun mulla on yksi lapsi ja toinen tulee tuossa syksyllä, niin. Etkö sä tiennyt vai? No en mä tiennyt. Ihanaa. Onneksi olkoon. Se on tyttö, mikä tulee. Kiitos. Syyskuussa pitäisi syntyä semmonen, niin ne nyt totta kai tuo aika paljon semmoista merkityksellisyyden tunnetta tai sillain, että niinku, siinä on vähän niinku jotain vastuuta, että niistä tulisi semmosia kilttejä veronmaksajia. No sit Inka tietenkin, kun meillä on niinku hyvä suhde, niin se on semmonen tosi, tai semmonen, se on ehkä niinku turvaverkko. Ja no tuo se semmoista niinku, merkityksellisyyden tunnetta elämäänkin, mutta se on myös semmoinen tosi vahva niin kuin tukipilari elämässä, että se aina supporttaa kaikessa. Ja sitten tietenkin mä oon tosi läheinen mun kaikkien sisarusten kanssa. Meillä on niinku, mä oon pystynyt luokittelemaan kaikki mun sisarukset käytännössä niinku ystäviksi tai hyviksi kavereiksi tai niinku sillain, että niiden kanssa pystyy juttelemaan mistä vaan ja ollaan viikoittain tekemisissä. Niin se on vähän niinku oma kaveriporukkansa, niinku sisarukset ja sitten myöskin mun vanhemmat, niin se on. Mut kyllä varmaan vahvin on se lasten kasvattaminen, koska niistä lapsista kyllä hyvin pitkälti, tai sä pystyt niinku vaikuttaa niihin lapsiin joko positiivisesti tai negatiivisesti ja sä itse pystyt hyvin pitkälti päättämään sen, että kumpi se vaikutus on. Niin se kyllä tuo niin kuin myöskin vastuuta aika paljon siitä, että mitä niille opettaa ja miten niitä kohtelee ja näin poispäin. Minkäs ikäinen? Onko se 1 vuotta täyttänyt jo se ensimmäinen? Joo, Julius on nyt vähän reilu vuosi. Joo. No, mutta miltäs tää isyys on tuntunut ja miten se on sulla lähtenyt? Miten on no ei ole oikein lähtenyt kyllä. Ei oikein lähtenyt. Miten se on vaikuttanut suhun ja sun elämään? En mä tiedä, ei ole semmoista omaa aikaa hirveästi enää. Omaa aikaa hirveästi oo, että sit jos ei ole töissä, niin sitten kun Inka on lapsen kanssa kotona, niin kyllä sillä niin on ihan hyvä, että Inkakin pääsee välillä vähän tuulettumaan, niin sitten mä oon Juliuksen kanssa. Onko se esim. Työn ja sitten sen niin kun, voiko sanoa lapsi- tai vauva-arjen, niin onko sen yhdistäminen ollut silleen helppoa, että sen saa toimia tasapainossa jotenkin vai? No siis sanotaan näin, että kyllä se on niinku toiminut, mutta kyllä sillain kun jos Inka lähtee kun mäkin teen etänä paljon kotohommia, niin eri huoneesta, mutta sitten kun toi Julius on vielä, se on mikä on ihan mukava kyllä, mutta se on vähän semmoinen isin poika. Se haluaa aina iskän syliin vaan ja se kuulee kun mä oon palaverissa, kuulee sieltä oven läpitte, niin sitten kun mä lopetan sen palaverin ja mä sanon, että no niin, että mennään näillä ja että morjes ja se niinku ymmärtää sen, että se on palaverin loppu. Niin sitten se tulee sinne oven taakse heti vaan niin, kun mä tuun pois sieltä, että he haluaa syliin ja näin. Ja oon miettinyt, no huomaa vaikka just, että Inka lähtee vaikka Juliuksen kanssa lenkille tai uimahalliin tai mitä vaan, niin sitten miettii, että ai että on muuten helppo keskittyä niin kuin 110% töihin, kun on täysin hiljasta. Ja niin kuin, et sillaisen ehkä huomaa sitten, kun se tila vaihtuu. Mutta ei se sillain siinä, kun sitten kuulee jotain elämän ääniä sieltä niin oven läpi, mitään haittaa, mutta... Jep. Onko sulla silleen ikinä mitenkään huono omatunto sille, että vitsi haluaisi olla tuolla ton lapsenkin kanssa yhtä aikaa? Tai tuleeko siinä semmonenkin, että haluaisi tavallaan... Ei tule, koska mä oon miettinyt sen asian niin päin, että
jos en mä tekisi tämmöistä hommaa, niin se tarkoittaisi sitä, että mun pitäisi painaa jotain hommia oikeesti aamusta iltaan jossain. Niin. Ja mä en olisi kotona Jep. niinku yhtään. Niin. Niin sit, niinku verrattuna siihen, Jep. niin mun mielestä toi on aika Hyvä win-win. tilanne. Niin, Kyllä. niin mä oon Jep. sillä onnistunut itselleni perustelemaan ton, Jep, ettei se joo. niinku haittaa. Ja todellakin. Onko sulla vielä jotain esim. Urallisia haaveita silleen, että minne suuntaan sä haluaisit mennä? Tähän mä haluaisin lisää valtaa. Valtaa ja rahaa. Niin, rahaa ja mainetta ja mammona. Ei vaan. Toi. Aikaa. Aikaa, sitä mä haluaisin lisää. Joo. on Mitä sä semmonen. sillä tarkoitat, että aikaa lisää? Että mulla olisi tylsää. Mulla ei ollut pitkään aikaan. Mulla ei ollut niinku, en muista milloin viimeksi olisi oikeasti ollut niinku, kun mä oon ruvennut haaveilemaan niitä aikoja, kun oli joskus lapsena, että kun on tylsää, mitä mä teen. Niin olispa semmonen tunne jossain kohtaa taas, että olisi niin paljon aikaa, että oikeasti joutuisi keksiin tekemistä. Jep. Et kun tuntuu, että kaikki tulee aina niinku sillai vähän niinku automaattisesti, että sä et pääse niinku tylsistyä missään. Joo. Sä oot sohvalla tällä, että pitää mä nyt tekisin. Niin. Ei ole niinku mitään tekemistä, nyt tarvitsisi tehdä jo. Niin. niinku, nyt semmonen fiilis. Joo, mutta oot sä miettinyt, että niinku, miten sä pääsisit kohti vähän enemmän semmoista, että sulla olisi sitä tylsää aikaa? Onko se mahdollista? Varmaan, jos lopettais katselemaan sitä IG-reelsejä ja TikTokia. No niin, eli vastaus löytyy sieltä puhelimesta. No, varmasti sillä on niinku joku vaikutus, No jep. mutta ei ton Juliuksen kanssa ei tule tylsää kyllä. Niin, ei Et varmasti se ehkä niinku korostaa, miksi mulla on tullut semmoinen fiilis, että se olisi hauska, että lisää aikaa. Ja sitten toki vuorokaudessa on valitettavasti se 24 tuntia aikaa, niin se on aika vähän sitten loppujen lopuksi, kun täytyisi töitä tehdä paljon ja sitten pitäisi kirjoitella perheen kanssa. Ja Nukkua hyvät yöunet ja... niin, ja sitten varsinkin tuommoista toimistorota hommaa kun tekee, niin kyllä se vaatii raskasta liikuntaa joka päivä. Ainakin mä koen niin, että muuten rupeaa mielenterveys jossain kohtaa prakaa. Mulla on kyllä sama juttu. Et jos joku tekee fyysisesti raskaita töitä, niin sen työpäivä, jos se tekee 8 tuntia töitä, niin se on hyvä. Mutta sitten toimistorota hommaa, kun tekee 8 tuntia, niin se päivä ei lopukaan siihen, vaan sun on pakko harrastaa tunti vielä raskasta liikuntaa lisäksi. Jep, niin siinä on aika paljon asioita, mitä pitää tehdä. Niin, sitä justiin. Onko ollut nyt erilainen tavallaan tää kakkosrundi niin kuin jotenkin, ja sieltä on tyttö tulossa, niin... Ei ole mikään eri fiilis oikeastaan. Et ainoa mikä on, niin silloin ekan lapsen kohdalla, kun joku sovellus on sitten, mikä näyttää, että minkä hedelmän kokoinen tai minkä kasvin kokoinen se lapsi on. Ja sitä aina katsottiin sitten, että se on nyt vaikka 500 grammaa, on ison perunan kokoinen. Tai tämmönen, aina viikoittain vai kuukausittain tulee niinku oma kasvi, minkä kokoinen se on. Niin semmoista tuli seurattua silloin, mutta ei nyt ton toisen kohdalla, niin ei ole niin paljon. Muutaman kerran ollaan katsottu. Joo. Oli se jo yli kilonen kuitenkin. Ei sillai, ja sitten kun ei se mun elämässä näy niin paljon sillai, toi vähän tuli sillai just toi ensimmäinenkin lapsi sillai yllätyksenä mulle. Okei. Että joo, kyllähän nyt näki, kun Inkala maha pyöristyi ja sitten mentiin sairaalaan ja sitten se syntyi siellä ja näin poispäin, mutta ei mulla ollut mitään yhteyttä siihen niin kuin lapseen ennen kuin se syntyi. Et ei se jotenkin niin kuin ollut semmoinen Ei todellisen... se ole silleen valmistautunut Niin. silleen samalla tavalla kuin ehkä nainen valmistautuu. Jep. Niin. Ja siinä oli itse asiassa jännä homma siinä synnytyksessä, tai ei siinä synnytyksessä ollut, tai kai sekin oli jännittävää, mutta toi. Niin sen jälkeen sitten, kun ei mulla ollut niinku mitään semmoista tunneyhteyttä siihen lapseen silloin ennen sitä syntymää, niin se oli hämmentävä tilanne, kun no sit se lapsi lyötiin sieltä mun syliin ja näin, ja ei siinä vielä mitään, mä olin vähän sellainen niinku hämilläni. Sitten niinku seuraavat 2 vuorokautta, niin sitten niinku, se oli tosi erikoinen juttu, että muodostui semmoinen todella vahva tunneside siihen lapseen niin kuin äärettömän lyhyessä ajassa. Semmoinen valtava kiintymyssuhde tosi lyhyessä ajassa, niin se oli kyllä semmoinen niin kuin, ihan hirveä semmoinen niin kuin myrsky sisällä. Okay. Oli niin kuin iloinen ja surullinen ja jännitti ja oli niin kuin hirveä huoli siitä lapsesta, niin kuin, että kauhea vastuu paino hartioita. Niin kuin, semmoinen ihan ihmeellinen semmoinen sekamelska oli päässä. Ja sitten vielä kun mä tykkään tuota kamppailua katsella, niin katteltiin sitten Ice Skatesia siellä ja sitten niin siinä oli semmoinen
siitä on kaverikin pilkannut, mä oon monesti niin kun mä oon kertonut niille, niin ei nyt itkenyt, mutta siis immu tyrmättiin siinä ja mua niin säälitti se immu, että siis mulla niinku, mä olin niinku oikeesti, siis mä en ikinä säälittänyt kukaan niin paljon kuin se immu, kun se tyrmättiin sinne, kun mulla oli joku testosteronivaje oli siinä päällä. Estrogeeni alkoi pukkaa. Joku semmonen, se oli paha tilanne. Ei enää, toivottavasti ei enää uudestaan koe semmoista. No tiedä vaikka miten se tyttölapsi, kun joillainhan on niinku miehillä saattaa olla vielä eri tavalla sit semmoinen suojeluvaisto tulla niinku vielä tyttölasta kohtaan jotenkin eri tavalla. Niin kyllä mä luulen, että mulla varmasti tulee, mä epäilen näin. Oliks niinku, jaoitteko te Inkankaan niitä fiiliksiä siinä vai tavallaan oliko sulla just silleen, että niinku siinä hetkessä ei välttämättä pystynyt ihan näyttämään niitä, että se toinen ei stressannut siitä tai mitä vai miten? Joo, mutta toki ei sillä ehkä niin paljon siinä hetkessä, koska se on kuitenkin niinku kasvattanut sen mahassa ja sille se on ollut olemassa jo pitkään, että se nyt vaan tuli pihalle sieltä. niin, nyt mulla ei ole lasta ja nyt mulla on lapsi. Yhtäkkiä. Niinku se ero on noin. Ja sitten kun siihen lapseen niinku kiintyy ja rakastuu valtavasti niin lyhyessä ajassa, että se jotenkin niin kuin pistää hämilleen. Niin, mä en ollut kiintynyt siihen ennen kuin se syntyi. Niin. Et sit kun kavereilla on käynyt, niin sit kun ne on taas ollut ehkä kiintyneitä ja silloin kun ne syntyi, niin ei niillä ollut semmoista sekamelskaa siellä. Kun sit se on ollut vaan niinku luontainen jatkuma, mutta kun se oli vähän niinku sillä että toi on nyt sun. Ja sit en mä ollut, niinku tässä kohtaa kun mä otin sen vasta, niin mä ollut silloin vielä kiintynyt siihen. Mutta sit se kiintyminen alkoi siitä niinku. Joo. Siinä tuli se niinku se ero. Joo. Niin se jotenkin pisti kyllä niinku hirveän sekamelskan päähän. Kyllä mietti kyllä syntyjä syviä siinä. Ja kyllä siinä niinku tuli semmonen niinku huoli, tai semmonen niinku ajatus niinku vaan hiipi mieleen, että nyt mulla on elämässä jotain semmoista, että niinku, jos tälle jotain käy, niin siis mä en tiedä millä mä pääsen niinku sitä yli. Että siis semmonen niinku pelko, että jos tälle niinku lapselle sattuu jotakin, niin mitäs mä sitten teen? Niinku, että ei tiedä mitä tekee. Niin sit se on semmonen niinku laittaa nöyräksi tavallaan, että nyt yhtäkkiä ihmisellä on niin valtava vaikutus siis kyllä, koko elämään. Just näin. Niin. Jannittiko sua sit siinä raskausajalla, jos olit sä vertailu jonkun sun kaverin kanssa sille fiiliksi, että kun sulla ei ollut vielä sitä kiintymistä, että tuliko sulla sellainen olo, että olisi pitänyt olla jo jotenkin kiintynyt siihen, niin kuin, no kun ehkä se oli siellä mahassa? No hyvin vähän. Kyllä mä sitten mietin, että varmaan pitäisi olla jotenkin kiinnostunut tosta enemmän, mutta kun en ollut. No mulla oli täällä vielä kysymyksiä tuohon asentajan työhön liittyen, niin mikä sä koet, että on semmoinen yleisin väärinymmärrys asentajan työstä? Ehkä joku saattaa ehkä yleisesti katsoa, että se ei ole niin arvokasta hommaa tai että se olisi jotenkin helppoa. Mun mielestä niin kun tyypillisesti yrityksissä, joissa on suoria myyjiä ja sitten on asentajia. Hyvin herkästi niiden myyjien ja asentajien väliin syntyy aika iso kuilu. Joo. Ja niistä ne ei ole niinku kavereita, vaan ne on vihollisia. Ja se on semmoinen asia, mihin on panostettu. Joo. Ja omasta mielestä ihan on ok onnistuttukin. Toki vaatii jatkuvaa työtä, mutta suhtautuu siihen asiaan niin, että ne asentaja ja myyjä on käytännössä työpari. Ja ne on vaan eri aikaan siellä kohteella, mutta nehän on niinku työpari ja ne tekee yhdessä sitä samaa työtä. Toinen myy sen kohteen ja toinen asentaa sen kohteen. Jos kaikilla myyjillä ja kaikilla asentajilla on toi ajatus, niin silloin se todennäköisesti siinä ei tule mitään kuilua. Ja siihen on koetettu panostaa paljon, että siihen ei syntyisi mitään kuilua. Ja sen takia aina painotetaan sitä, että asentajien ja myyjien kannattaa pitää niinku yhteyttä. Ja myyjäkin, kun se myy jotain kohdetta, niin sen kannattaa soittaa suoraan asentajalle ja kysyä siltä vaikka jotain mielipidettä jostain jutusta. Ja samoin sitten asentajat, jos tulee hyviä kohteita tai tulee huonoja kohteita, tai ei pelkästään ainakaan huonoista kohteista soita, vaan että jos on hyvä kohde, että hei nyt oli tosi hyvä, että oli hyvä, että olit kattonut tuon valmiiksi, koska tuosta olisi tullut ongelma, jos et sä olisi tsekannut tuota ennakkoa tai mitä vaan tämmöistä, niin aina niin kuin hyvää palautetta ja saisi liikkua siinä välillä, niin se on niin kuin tärkeä. Ja sitten kun asentajankin työ, niin ei sitä ihan kuka vaan voi tehdä, koska varsinkin kun mekin tehdään paljon kuluttajille, niin kaikkien kanssa pitää tulla toimeen ja pystyä sovittamaan asiat niin, että ne toimii hyvin ja olla mukava kaikille ja sitten
hoitaa se informointi selkeästi, että tervehtiä siinä ja kertoo mitä tapahtuu ja ruveta tekemään hommia ja sitten jos käy vaikka syömässä välissä, niin sitten kertoo asiakkaalle, että hei, että mä käyn tuossa syömässä välissä ja pitää sen aina ajan tasalla siitä hommasta ja mitä tapahtuu ja milloin tapahtuu ja sitten kun homma on valmis, niin se käydään läpi. Niin kyllä se vaatii semmoista hyvää asiakaspalvelua. Jep, se asiakaspalvelu on siinä myös tosi isossa roolissa. Ja silleen, oot sä kokenut, niinku, oot sä rekryhaastatteluja jossain vaiheessa tehnyt? Oonhan mä Aleksillekin pitänyt haastattelua. Niin, eikö niin ootkin? Onko sulla jotain asioita, mitä sä niissä niinku kattoit, että mistä sä saat tietää, että onko tää tyyppi semmonen, joka just handlaa myös se asiakaspalvelu, että se ei ole vaan, että vasara pysyy kädessä, vaan että niinku se muutenkin on ihmisenä semmonen, vai tuleeko se aika nopeasti siitä? Kyllähän niinku ihmisen sosiaaliset taidot ja semmonen niinku näkyy aika äkkiä, kun sen kanssa rupeaa juttelemaan, että jos ei se puhu takaisin mitään, niin sit se on aika huono merkki. Sitten ihan yleiset semmoiset käytöstavat. Jos joku niistä ei olisi kiittänyt kahvista, niin sit se olisi ollut niinku huono juttu. Mut kaikki kiitti, ainakin muistaakseni. Ihan tommosia juttuja mun mielestä. Ihan yleiset käytöstavat ja sitten ja toki onhan niinku asiakaspalvelukin on myös opittavissa ja onkin oppimista koko ajan kaikilla. Että se, että on niinku mukava, hyvä asenne ja niinku kohtelias, niin niillähän pääsee tosi pitkälle. Jep. Jos ajatellaan, että tuolla on, niin saattaa olla kuuntelemassa jotain tyyppejä, jotka vähän miettii, että mitä sitä tekisi ja niitä nyt on vaikka alkanut kiinnostaa sitten tämän jakson perusteella niin asennustehtävät meillä, niin onko sun mielestä jotain asioita, mitä niitä olisi hyvä tietää? No ensinnäkin palkkiomalli on semmoinen, että se kun laskuttamalla kaikki tekee, se on ihan suoraan korreloi siihen, että paljonko sä saat niinku valmista aikaa. Eli silloin se sopii, ei sovi semmoiselle, joka haluaa vaan niinku käy töissä, mutta ei ole niinku tavoitteita. Mutta sitten jos on semmoinen tyyppi, joka kokee, että esimerkiksi kun niitäkin on tuo nähnyt ihmisiä, kun on itsekin ollut ihan palkkalistoilla hommissa, niin siellä on paljon ihmisiä, jotka sanotaan, että ne ei työskentele hirveästi sen rahan eteen, varsinkin isoissa laitoksissa. Sinne mahtuu semmosia siivellä eläjiä vähän ja suojatyöpaikkoja. Mutta sitten siellä on niitä tyyppejä, jotka oikeasti tekee 3 ihmisen edestä hommia, mutta niillä on se sama tuntipalkka. Niin mä näen, että toi on siinä mielessä paljon palkitsevampi malli, kun kaikki on niinku tulosriippuvaista, eli mitä enemmän teet, sen enemmän saat. Totta kai siellä on niinku asenteilla on aika isojakin laskutuseroja. Ja se on ihan ok, jos ei joku on tyytyväinen siihen, että ajatellaan, että se laskuttaa vaikka 4 tonnia kuukaudessa. Ja se on tyytyväinen siihen ja se palvelee sitä, niin sehän on tosi jees. Ja sillä mennään. Sitten siellä on joku, jolle se ei riitä ja se on valmis tekemään töitä enemmän. Ja toi mahdollistaa sen, että se sit pystyy tekemään töitä enemmän ja tienaamaan enemmän. Tommosissa, jos olisi jossain palkollisena, niin sit siellä on se tuntipalkka ja tunteja ei välttämättä saa tehdä enempää, niin sulla ei ole mahdollisuutta vaikuttaa omiin tuloihin. Jep. Paljonko voi tienata hyvä asenteen? Olisiko paras ollut, nimi voidaan sensuroida, mutta se ei paljon jäänyt 10 tonnista vajaaksi. Se oli ihan jotain satasen vajaaksi, vähän alta 10 tonnia. Se laskuttiin 1 kuukaudelta. Siinäkin oli itse asiassa semmoinen, että jos se olisi ollut vähän parempi se kuukausi niin kuin säiden puolesta, niin se olisi ihan varmasti vetänyt sen 10 rikki. Se oli sillä tavoitteena. Se on niin kuin ehkä semmoinen ennätys. Joo. Mutta kyllä se on niin kuin siitä kiinni, että paljonko sä oot valmis tekee hommia. Toki kyllä sen 10 tonnin eteen, sen eteen oikeasti joutuu kyllä sitten niinku elää ja hengittää sitä työtä, että ei siinä paljon sitten käydä kyllä kalastelemassa iltapäivästä. Et totta kai nuo asentajat saa niinku ihan itse valkata, milloin ne on töissä ja milloin ei ole töissä. Elikkä se on ihan, ei ole mitään neuvotteluvaraa siinä, ne on töistä, jos ne haluaa olla ja ne ei ole. Kalenteri voi itse merkkailla mitä. Niin, miten ne on. Mutta joo, hyviä juttuja puhuit ja oli kiva kuulla sun uratarinaa ja muutenkin mitä sulla menee ja vähän tosta isyydestä ja kaikista, mutta Joo. Kiitos, että olit täällä. Ei se mitään, kiitos kun kutsuitte. Mutta kiitos kun kuuntelitte kautta katsoitte tämän jakson. Toivottavasti tykkäsitte, laittakaa peukkuja ylös ja meidät löytää Instagramista nimellä Kourcast ja joo. Nähdään taas seuraavassa jaksossa.
Hei hei!